Okei. Nytte! Ei se tuhoutunut. Tai pingi. Se ei nyt just nyt paras mulla näköjään. Täällä. Eikö nyt se normaali? Se on täällä jossain. Ai nyt toi tuli läältä. Ai tuolta jostakin. Eikö tuolta? Ai ja. Hei, siellä meni. Älä nyt törmää. Ei hitto, se tähtää meihin. Oho. Oho. Tankki. Tankki on jossain siinä, kato karttaa. Ai. Ja sä räjähdit. Ai tuo se on. Oho, se oli lähellä. Kuulostaa ihan jotain herkulta. Ei täällä ketään oo. No ei vie. Älä nyt kuole ennen kuin mä... No ei, mun olisi kyllä pitänyt vaihtaa. Hei, mennään pois. Tuolla on tankki. Au. Se ampuu mun Mä tuhoan sen. Joo, tuhoa vaan. Tuolla. Mä otan nyt... Onks sulla RPG? Mulla on potti tai tää, mikä tää on? Automatic. Tai siis tähtää. Sä tiedät varmaan miten mä Se meni siihen. Sulla on RPG. Moi! Ja mulla ei oo enää sit ammoa. Mulla on ammoa. Ai tuolla toinen. Nyt on hassu fiilis. Tosi, ollaan helikopterissa. Joku lokkaa jo. Pup. Mä yritän etsiä sitä, jos mä pystyn. Ei täällä. Nyt sitä lokkia ei enää... Ei mitään. Katsotaan mistä suunnasta se raketti edes sit tulee. Hetkinen, mä muuten tajusin just, että tää hardcore. Ja mä just tajusin mun pingi. Tuolla, mä näin se jossakin tuolla. Oho. Ja mä katsoin pingiä. Mitäs minä teen? No korjaat. EOD-potti. Oliks sul... Ei hitto. No mä nopeasti laitoin jotain. Okei. Toi onks sul nyt mikä? Ai niinku... Ase. Eikö siis korjaustuuli? Tätä kutsutaan EOD-potiksi. Voisitko sä vaikka tappaa itses? Joo. Hyvä. Suostuit johonkin. Oho! Ystävä tapetti ihan tossa vielä. Eikö oliks se sä mikä sut tappoi? Viperi mun piti tappaa. Eiku ei mitään. Onko sulla nyt se... Ja suhun spawnasi äsken tankkiin. No ei mitään. Niin onko sulla nyt se Reaper-tuuli? Sä revivesit mut. Joten goodbye. Ai! Perkele! Ampuisitko vaikka? Mulla on se Enelosta. Okei, nyt lähtee. Hetkinen, missä se on? Ai tossa. Ei hätää, se ei oo niin voimakas se damage tossa nyt mielestä. Ei tää mahdu tästä. Au. Okei, mä saan se kiinni, jos se ei näe mua. Tossa se on. Se kattoo sinne, hei. Jepakoon. Ai, ja sit siellä on sniperi. Kui pitkä tähtäin? 12x. No kyllä se sit varmaan. Niin paljon oikeesti premium-pelaajia nykyään. No se on kyllä tai niinku ihan hyvä olla premium, saa kaikki mapit ja... Silleen, moro. Mitäs täällä menee? Täällä on vähän villitunnelma. Onks se Okei, on minne se olis mennyt? Ampuu jo. Me kuollaan sillä. Miks? Varasuunnitelma käyttöön. Au. Missä siellä tankki oli? Ja kuolema! Jee! Eiku joo, oisit mä kuollu. Ai kato mikä tuolla edessä on. Oho! Mitä? Oho! Ei, älä aja näin suoraan. Onnepäivä. Ai tässä taas typerä helikopteri lähellä. Mä vaan räjättelen tää scout-helikoptereita. Ai perse tappoi mun. Siis se helikopteri mikä tappaa siinä. Mä tapoin mortarilla jonkun. Mun takana on vihku.
Oho, siinä se on. Oho, miksi se sut vaan näki? Se vaan näki sit sut. Mä jäin eloon. Tuolla se on. Sitten se luulee, että se olit sää. Mitä sä teet? Ei. Mitä sä tommosella autolla teet? Et jumala! Ei kun jaa. Mun perässä on joku tyyppi jo. Ja toinen tulee vastaan. Mikään ei riitä. Nelosta. Se yritti äsken ampua mua. Mä voin lopettaa se, jos sä vain haluat. Toi on Ulijolle. Kato, nyt se ampuu sua, mä tapasen. Oho, Mitä ihmettä, ampuuko se mua äsken? Ampu. Ampu mua. Piip, piip, piip. Ei mun yli. Aja ton tyyppi, ketä odottaa tätä helikopteria. Piip. Hetkinen. Piip, piip. Otti singo. Piip, piip, piip. Sinne se menee. Ammutaan vähän lisää. Miten se satutti? Mä vähän savutan sitä. Pappa. Oho. Siellä oli jo 2 tyyppiä. Saiko se bänni? En näkö. Vielä 1. Tää ampuu. No. Nyt se osuu. Veis tuo kopteriin ja lait se päälle. Hetki. Lähde lentoon. Oho. Älä, ei silleen. Tuu takas. Korjaas. Mulla on EOD-potti. No. Itse asiassa mä laitan sen ja aja sille täältä. Pysy vaan ilmassa, tapetaan sillä porukkaa. Eiku oho, en mä ookaan engineeri. Tuossa äsken räjähti vihkohelikopteri. Pikkuhiljaa lähestytty se tyyppi territoriaa. Se on tuolla. Näetkö se missä ampuu? Trollata. Okei, pysä. Pois. Älä tapa sitä sit. Onks sulla se? Mä käytin just kaikki. Oho, toi oli viimeinen. Eiku mulla on C4. Niin joo, saat ammo. Sullahan on ammoakin. Joo, okei. Mites sä Hei, lait siihen C4, sit mä menen siihen hyppiin se eteen. Joo. Ammoo, kiitos. Ei mulla oo ammoa, sulla on ammoa. Se vaan kattoo. Siinä ei mua koti alkoi ampua. Ei kato, et on pelaa. Whoopsie! Oh. Toivottavasti noin ei räjää tossa. Vähän tärisee. Se on korjaa toi meidän auto, se palaa. Korjaa se. Oho! Miksei se tuhoutunut? Onks tässä nää Noi. Ihan niin kuin uusi. Sitten vähän koristellaan tätä. Itses. Oisko täällä ketään? Ei täällä oo ketään. Hyppää! Ei! C4 100. Ei! Ai, siinä on kaikki. Oho, me pian hävitään. Nää tyypit kyllä silti jaksaa yrittää. Kun mikään ei riitä. Nyt me mennään kostaa. Oho, siellä se onkin jo. Kurvaillen. Okei, voit hypät pois jo. Ammu! Ai kun meistä on joku heli. Viperi. Miks nää on? Mitä onks se vielä? Vähänkin. 300 niin levu. Ai niin lähellä. Kuinka paljon saa? 34.
Siitä voisi ei ole aika hyvä.